Mattoksen evankeliumissa sanotaan siellä ensimmäisessä luvussa, jakeessa 18, ja siitä ensimmäinen jäi sanoo näin. Jeesuksen, Kristuksen syntyminen oli näin. No nyt kun me kuullaan tätä jaetta, niin sinä, joka et vielä sitä ymmärtänyt, etkä tiennyt, etkä ole sisäistänyt, kuuntele tarkasti. Kun hänen äitinsä Maria oli kihlattu Joosefille, huomattiin hänen ennen heidän yhteen menoaan olevan raskaana. Huomattiin, että Maria oli raskaana ennen, ennen kuin he menivät yhteen, eli, eli, olivat vasta kihlattu toisillensa. Ja sanotaan vielä raskaana pyhästä hengestä. Halleluja. Nyt ihmiset käyttää monesti sanaa, uskovat, että mä oon niin raskaana pyhästä hengestä kun on oikein Jumalan hengen täyteys ja voima sisimmässä, niin oikein tulee semmoinen täyteys hengen voimasta. Joku käyttää sanaa, on raskaana pyhästä hengestä. Mutta Marian raskaus oli unikki. Se oli unikki, ainutkertainen tapahtuma maailmassa. Eikä sitä tule enää koskaan tämän jälkeen. Ei koskaan tapahdu näin, että näin kuin tapahtui Maria, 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 Maria tyttärelle. Luukaan evankeliumissa kerrotaan sitten vielä vähän tarkemmin tästä tilanteesta, miten, mitä tapahtuu. Maria oli kodissaan ja joku sanoi ja joku ajattelee, että, että Mariakin oli synnitön. Mutta ei se pidä paikkaansa. Kyllä Maria oli ihan syntinen ihminen. Ei ihminen, joka ei ole synnitön, joka on synnytön, ei hän tarvitse armoa. Ja täällä raamatussa sanotaan, että enkeli sanoi, terve armoitettu. Kuuntele. Ja enkeli tulee sinne, Gabrielin enkeli tulee Marian kotiin ja sanoo, terve armoitettu Herra, olkoon sinun kanssasi. Mutta hän hämmästyi suuresti tätä puhetta ja tästä puheesta ja mietti, että mitä tämä tervehdys mahtoi tarkoittaa. Niin enkeli sanoi hänelle, älä pelkää Mariaa. Uskon, että Marian sydämeen oli nämä sanat aika tärkeät sillä hetkellä, että älä pelkää, Maria. Voin vain kuvitella omassa pielessä ja sydämessä kun Jumalan kirkkaus tulee siihen kotiin ja enkeli tulee siihen. Että se voi olla aluksi pelottavan olonen. Mitä tämä tarkoittaa? Mitä tämä tarkoittaa? Voin kuvitella, että Maria oli hyytynyt siihen paikkaan. Ja hänelle enkeli sanoo. Älä pelkää, Maria, sillä sinä olet saanut armon Jumalan edessä. Ihana sana. Sinä olet saanut armon Jumalan edessä. Sinun ja minun kohdalla täytyy olla ihan tämä asia myöskin todellista. Meidän tulee saada armo Jumalan edessä. Ja eränä päivänä sinun kohdallasi myös. Katso. Sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus. Sinä tulet raskaaksi. Sanoma ei ollut mikä tahansa sanoma, minkä taivaan kirkkauden enkeli toi Marian kotiin. Ja synnytät pojan, ei ollut epäilystä sukupuolesta. Ei tarvinnut miettiä, kuule Marian, että mikäköhän sieltä on tulossa tyttökö poikako. Hän tiesi jo siinä vaiheessa, alkuvaiheessa, ennen kuin mitään olikaan. Hän tiesi, hän on tuleva raskaaksi ja hän on synnyttävä pojan. Ja nimi oli annettu valmiiksi. Jeesus. Sinun tulee antaa hänelle nimi Jeesus. Halleluja. Ja hän kuuntelee, mitä, mitä, mitä enkeli sanoo Marialle. Ja hän on oleva suuri, ja hänen pitää, häntä pitää kutsuttaman korkeimman pojaksi, ja Herra Jumala antaa hänelle Daavidin, hänen isänsä valtaistuimen. Oi, saatko asenoitua Marian tilanteeseen ja miettiä, miltä se mahtoi tuntua. Mikä tämä sana tuli enkelin suulla? Se oli jo kaikella tavalla valtava sana Marjalle. Mä oon kihlattu Joosefille ja nyt mä sittuu raskaaksi pyhästä hengestä. Ja mä synnytän sitten pojaan ja mulle on annettava sinne nimi Jeesus. Ja valtava, mikä se poika tulee olemaan. Hän on oleva suuri ja hänet pitää kutsuttamaan korkeimman pojaksi. Ja Herra Jumala antaa hänelle Daavidin ja isänsä valtaistuimen. Ja hän on oleva Jaakobin huoneen kuningas iankaikkisesti. Ja hänen valtakunnallansa ei pidä loppua oleman. Sä tiedät, mitä sitten tapahtui. Sä tiedät kyllä, jos sä oot lukenut hyvin, mitä Maria sanoi. Maria oli kyllä ihan oikeasti tämänkin seuraavan jakeen, jakeen, jakeen kun luetaan täältä jäin, että hän oli todella hämmästynyt. Hän sanoi siinä, että kuinka tämä voi tapahtua? Kun mä en tiedä miehestä mitään. Kuinka tämä voi tapahtua? Niin kun Maria ei sitä eikä ymmärtänyt, näin Jumalan henki toimii tänäkin päivänä. Kun me jotakin asiaa ei tarkoin ymmärretä, me voidaan kysyä ja Jumalan henki sitten antaa selvyyttä ja tarkkuutta. Eikö vaan? Amen. Näin Maria, joka joutui yllättävän tilanteen eteen, tarvitsi vielä selkeämpää selitystä. Ja niin enkeli sanoo, Maria sanoi tämän enkeli, enkeli sanoi hänelle, pyhä henki tulee sinun päällesi ja korkeimman voima varjoaa sinut. Sen tähden myös se pyhä, mikä syntyy, pitää kutsuttaman Jumalan pojaksi. Halleluja! Tämä kuule, tämä yksi raamaton järisyttää jo kaikkea pimeyttä. Jeesuksen nimessä on tuleva kuningas, herra ja herra ja kuningas, ihan kaikisesti hallitseva kuningas. Daavidin valtaistumme hallitse hallitseja tulee. Ja siinä on jo pimeys jär... Siellä tapahtuu jotain sellaista, mitä ei ole maailman kaikkeudessa koskaan tapahtunut. Halleluja. Amen. Sen tähden se pyhä, mikä syntyy, pitää kutsua tämän Jumalan pojaksi. No nyt Maria on kuullut koko asian, mutta vielä jotain enkeli ilmoittaa. Tavallaan niin kun tulee semmoinen niin vahvistus Marialle ja tavallaan semmoinen, voin kuvitella, että semmoinen niin ihana helpotuskin, kun sanotaan, että kuulet sun serkkus. Elisabetki, joka on vanhalla iällä, on raskaana. Ja jotenkin varmaan helpottaa Marian tilannetta siitä, että joo, ja hän myöhemmin sitten kiiruhtaakin nopeasti, serkkonsa tykä Ja tiedätkö, mitä silloin tapahtui? Minä en tiedä, kuinka monta äidit kokee tätä elämässään, tätä mitä tapahtui Elisabetille. Kuinka monta kertaa äiti voi kokea? Kyllä äiti tietää, että lapsi liikkuu siellä kohdussa ja se potkii ja simputtaa. Ja, ja sanotaan, että on varmaan poika, koska se on niin kovasti simputtaa kantapaillaan. Tai se on varmaan tyttökin niin nätisti potkii siellä. Tai me voidaan sanoa äitinä. Mutta tapahtui niin, että kun Maria menee sitten kohtaamaan Elisabetia, niin kohdussa, Elisabetin kohdusta lapsi hypähti. Ja Elisabet täytettiin pyhällä hengellä. Halleluja. Aivan ihana. Amen. Siunattu ole sinä vaimojen joukossa ja siunattu sinun kohtosi hedelmä. Ja kuinka minulle tapahtuu tämä, että minun herrani äiti tulee minun tyköni. Miten ihmeellisiä sanoja alkaa pulppaamaan Elisabetin sydämeltä. Minun herrani äiti tulee minua tervehtimään. Hallelujaa. lapsi hypähtää ja kuka siellä mahtoi hypähellä siellä kohdussa? Ei kuka tahansa poika. Jumalan suuri mies oli syntymässä sieltäkin kohdusta. Johannes siellä hyppi äitin kohdussa, kuuliko kuuli, kuuli Marian äänen. Minua on aina siunannut suunattomasti, kun mä luen Marian ylistysvirttää. Miten Jumalan henki sitten täyttää Marian, Elisabeth sanoi siinä, sillä katso kun sinun tervehdyksesi ääni tuli minun korviini, hypähti lapsi ilosta minun kohdossani. Mun täytyy sanoa tähän väliin jotakin. Eilen oli kokous täällä pääkaupunkiseudulla ja eräs henkilö tuli mulle sanomaan, että hän tuli vähän myöhästyneenä kokoukseen. Ja, ja, ja hänellä oli ollut kipuja siellä alavatsassa, joitakin mitä olikaan, Jumala sen tietää. Ja kun sä rupesit, Pirkko, puhumaan, niin, niin hän siellä penkissä koki, että ne kivut lähti. Eikö kummallista? Kunnia Jumalalle. Ja näin kuulemma tapahtui tälle erälle siskolle. Ja tiedän, että hän tänäänkin on sanonut, että ihmeellistä, että hän on terveen tuntunut, että ei ole tullut kipu takaisin. No kuule, minkä Herra ottaa pois, niin eihän se tuossa jo palumatkalla takaisin sulle annakaan. Pidä vaan hyvänä, en minä halua sitä vaivaa takaisin enää. Kiitos Jumalalle. Tulin terveeksi ja me voimme kiittää Herraa siitä. Mä iloitsin tästä sisaresta. Hallelujaa. <coughs> Mutta kuuntele vielä, kun Elisabeth sanoo siellä, ä, kun pyhänkin sanoo ä, enkelin kautta, että Elisabeth hänkin kantaa kohdussaan poikaa vanhalla iällään, ja tämä on jo kuudes kuukausi hänellä, jota sanotaan helmättömäksi. Ja 37 jäi sanoo, sillä Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Amen. Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Jumalaa saa kuule kuivettuneen, täysin käppyränkin elämää. Mm. Täysin, tiakse jo, aivan kuiva routa maankin Jumalan henki ja Jumalan vesi saa eläväksi. Amen. Eikö se ole ihanaa? Jos sinä olet ollut jossakin vaiheessa, tai ehkä nyt tällä hetkellä sellaisessa tilanteessa, että olet tiedot olevasi uskassa, mutta sä et elää niin kuin uskova. Sulla ei, ei, ikään kuin sinussa ole, eikä se liiko, eikä ilmoita, eikä puhu sinun kanssa, että kuule Herran ääntä, niin, niin tiedä rakas, että Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Sinä voit ja saat rukoilla Herralta armahdusta siihen tilanteeseesi. Ja apua. Herra, tulee ja auta. Minä tahdon olla täyttynyt sun hengelläsi. Mä tahdon, Herra, mä tahdon tehdä parannuksia. Mä tahdon tulla taas sun lähellä, Herra. Mä tahdon kuulla sun äänesi, Herra. Maria alkaa siellä suuresti ylistämään Herraa. Minun sieluni suuresti ylistää Herraa ja minun henkeni riemuitsee Jumalasta vapahtajastani, sillä hän on katsonut palvelijattarensa alhaisuuteen. Katso tästä edes, kaikki sukupolvet ylistävät minua autoaakseen. Raamatussa ei puhuta Mariasta paljon ennen näitä tapahtumia. Hänestä ei puhuta. Mariakin sai valtavan tehtävän. Maria sai valtavan tehtävän Jumalalta. Se oli hänen tehtävänsä. Hän sai olla Jumalan ainosyntyisen pojan ensimmäinen asunto. Mä olen sanotaan. ensimmäinen asunto on kuule sellainen, että kukaan ei saa vuokra sinne vuokrasopimusta tehtyä kuin korkeintaan yhdeksäksi kuukaudeksi. Yhtään pidempään hyvin harva voi siinä ensimmäisessä asunnossa asua. Joskus seitsemän kuukautta riittää ja silloin täytyy muuttaa pois toiseen asuntoon. Maria oli tavallinen nainen. Tavallinen Eihän ollut mitenkään erikoisempi. Se lohduttaa meitä senkin takia, että me kaikki tavalliset, kyllä me olemme ihan samalla tavalla Jumalalle otollisia. Tällä tavalla ei kukaan ihminen tämän jälkeen voi olla tässä, tällaisessa tehtävässä kuin Maria oli. Se oli uniikki, ainutlaatuinen tehtävä. Hallelujaa voin kuvitella, että olisiko Marjan suusta koskaan tullut tämän kaltaisia sanoja, kuin hän rupeaa ylistämään, kun pyhä henki häntä oikein laittaa laulamaan ja ylistämään. Sillä voimallinen on tehnyt minulle suuria, ja ne nimensä on pyhää. Hallelujaa. Ja hänen laupöytänsä pysyy polvesta polveen niille, jotka häntä pelkäävät. Hän on osoittanut voimansa käsivarrellaan. Hän on hajottanut ne, joilla on ylpeät ajatukset sydämessään. Hän on osoittanut voimansa käsivarrellaan. Ja hän on hajottanut ne, joilla on ylpeät ajatukset sydämessään. Mieti vähän. Hän on kukistanut valtiaat valtaistuimilta ja korottanut alhaiset. Nälkäiset hän on täyttänyt hyvyyksillä ja rikkaat hän on lähettänyt tyhjinä pois valtava sana tulee Marian suulta. Hän on ottanut huomaansa palvelijansa Israelin, muistaaksensa laupeuttaan. Abrahamia ja hänen siementänsä kohtaan ihan kaikkisesti, niin kuin hän on meidän isillemme puhunut. Näin Marian ylistysvirsi kuuluu. Hän laulaa tämän laulun. Ja Maria sitten vierailee siellä Elisabetin serkkunsa luona kolme kuukautta ja lähtee sitten. Aika lähellä oli jo Elisabetin synnyttämisen aika siinä vaiheessa, kun Maria jätti serkkonsa. Jeesuksen Kristuksen syntyminen oli näin. Kun hänen äitinsä Maria oli kihlattu Joosefille, huomattiin hänen olevan e ennen heidän yhteenmenoaan olevan raskaana pyhästä hengestä. Mutta kun Joosef, hänen miehensä, oli hurskas, ja koska hän oli, ei tahtonut saattaa häntä, Mariaa, häpeään, ajoi hän, aikoi hän salaisesti hyljätä hänet. No tämä oli varmastikin Jooseville aikamoinen tilanne. Nyt oli menty jo niin pitkälle asiassa, että Marian raskaus näkyi. Maria näki, että vaimonsa on raskaan. Mutta hän ei halunnut Marjalle mitään vaikeata elämässä ja juutalaisen tavan mukaan se olisi ollut todella suuri häpeä. Ja niin Joosef päätti salaisesti vain häipyä. Kyllä me voidaan joskus päättää mielessä, kun asioita tehdään noin ja näin. Mutta Jumalalla, jolla on kaikki valta, niin hän tarttuu niihin tilanteisiin ja saattaa pysäyttää tilanteet siihen alkuunsa. Oletko joskus miettinyt tilanteita omassa elämässä, teet nuin ja näin. Ja sitten yksi huomaatkin, että ei, se oli mun mielihalu, se oli mun ajatus, sielullinen ja lihallinen mielihalu. Ja nyt Jumala näyttääkin sen tien ihan toiseen suuntaan, sä olla juuri tuonne, kun sä olit menossa tuonne. Uskon, että näin kävi myöskin Joosefille. Mutta kun hän tätä ajatteli, huomaa, hän ei puhunut sitä kellekään. Sanan mukaan hän ei mennyt jonnekin ystävien tykö heti, että kuule, ajattele sinä nyt. Mitä sinä luulet, että minun tulisi tehdä? Minä uskon, että tämä hurskas mies ei puhunut tästä asiasta sanallakaan kellekään. Vaan hän ajatteli Herran edessä tekevänsä näin. Ja kun hän tätä ajatteli, niin katso hänelle ilmestyy unessa Herran enkeli, joka sanoo, Joosef, Daavidin poika. Älä pelkää taas jälleen kerran. Älä pelkää. Ottaa tykösi Mariaa vaimoasi, sillä hän, se mikä hänessä on siinä nyt on pyhästä hengestä. Hurskas mies kyllä ymmärsi varmasti sen, että Jumala johdattaa elämää ja oli varmaan paljon saanut jo rukosvastauksia Jumalalta ja ollut hurskas ja kuulijainen mies Herran edessä. Ja enkeli vielä osoittaa ensin Marjalle, mutta sanat sanat myöskin Joosefille. Ja hän on synnyttävä pojan ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus. Hän on vapahtava kansansa heidän synneistänsä. Ajattele tilannetta siinä vaiheessa näiden kahden ihmisen elämässä. Me nyt jo tiedetään, me eletään 2009 vuotta ja sen loppuhetkiä. Me jo tiedetään se, mitä tapahtui. Mutta ajattele sitä hetkeä, kun he olivat elämänsä ajassa, tässä ajassa, kun mä luen. Ei he tienneet. Kaikki oli sillä hetkellä tulevaa asiaa ja elämää. Tämä tuleva poika, joka meille syntyy, vapahtaa kansat ja ihmiset synneistänsä mahtoi siinä olla tutinaa isänkin sydämellä. Jotain valtavaa oli tulossa heidän elämään Marian kanssa. Tämä kaikki on tapahtunut, että kävisi toteen, minkä Herra on puhunut profetain kautta, joka sanoo, enkeli jatkaa puhetta. Katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan. Ja he antavat hänen nimen Immanuel. Oi, että ihana nimi. Immanuel. Immanuel. Onko suomalaisilla lapsilla yhdelläkään nimeä Immanuel? Manuelia löytyy kyllä ja mauno, mutta entäs Immanuelia? ei ihana nimi. Ja siitä sanotaan, että nimen käännös tarkoittaa Jumala meidän kanssamme. Joka hetkessä kun tuntuu, että ootko sinä Herra, missä sinä oot ja ootko sä jättänyt ja onko mä joutunut kauheaksi, niin todistaa, että Immanuel on minun, minun lähellä, Immanuel. Immanuel on minun kanssani, Herra on minun kanssani, Jeesuksen nimessä. Kiitos Jumalalle. Nyt hän näki unen. Ei hän ollut valveilla niin kuin Maria ihan, ei sanota, että Maria olisi unessa kohdannut enkeli, ei. Vaan hän oli täysin valveilla. Täysin siellä oli ja ruumiin voimissa, mutta Joosef oli unessa. Ja unessa Jumala puhunut näitä sanoja Joosefille. Luultavasti ajattelisin näin, että Joosef oli sellainen poika, joka tiesi, ja ymmärsi, että Jumala puhuu hänelle asioita unen kautta. Niitä ei ole kirjattu raamattuun tässä hetkessä, mutta eteenpäin kyllä. Herättyään unesta Joosef teki niin kuin Herran enkeli oli käskenyt hänen tehdä, ja otti vaimonsa tykönsä eikä yhtynyt häneen ennen kuin ne oli synnyttänyt pojan, ja hän antoi hänelle nimen Jeesus. Hallelujaa. Jos Maria ei kärsinyt eränä päivänä synnytystuskia, jos hän ei kärsinyt, niin kuin nainen synnyttäessään kärsii kipua, jos nais, na, na, tämä Maria ei kärsinyt tuskaa synnyttäessään valtavaa, valtavaa, valtavaa tulevaa kaikista kuningasta, niin sinulle ja minulle ei olisi elämän mahdollisuutta. Jos tämä tapahtuma ei olisi tapahtunut, niin minulle ja sinulla olisi aika epätoivoinen elämäntilanne. Jos ei ole sitä toivon näköalaa. Hallelujaa. Joku sanoo, että ei Jeesus ole enää siellä, ei Jeesus ole enää siellä kehdossa. Me tiedetään, ei ole. Hän on kasvanut nuorukaikseksi, aikuiseksi. Hän on kasvanut täyteen mittaan. Ja hän on tehnyt kaiken sen, minkä isä hänelle tehtäväksi antoi. Ihan loppuun saakkaan. Ja kun Jeesus oli syntynyt Juudean Peetlehemissä, kuningas Herodeskin kuulee sen. Ja itä, itämän tietäjät tulevat sitten Jerusalemiin ja sanovat, missä se on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas. Sillä me näimme hänen tähtensä itäisellä ta ää, taivaalla, itäisellä mailla ja olemme tulleet häntä kumartamaan. Kun kuningas Herodes sitten kuulee tämän, hän hämmästyy ja koko Jerusalem hänen kanssaan. Ja hän kokoaa kaikki kansan ylipapit ja kirjan oppineet ja kyselee heiltä, että missä Kristus oli syntyvä. Tämähän tuli ihan yllätyksenä kuninkaalle. On syntynyt joku toinen kuningas. Ja siitä nyt sitten puhutaan, ihan tullaan itäisiltä mailta kyselemään tästä miehestä. Ja he sanoivat hänelle, tai tästä vauvasta syntyneestä, Juudean Peetlehemissä, sillä näin on kirjoitettu profettain kautta. Ja sinä Peetlehem, sinä Juudan seutu, et suinkaan sinä ole vähäisin Juudan ruhtinaisten joukossa, sillä sinusta on lähtevä hallitsija, joka kaitsee minun kansani Israelia. Herodeksille tulee kova hätä, siinä hän kutsuu salaa kaikki tietä tykönsä ja tutkiskelee heiltä tarkoittaa, mihin aikaan tämä tähti on ilmestynyt. Ja sitten hän lähettää, lähettää lähettiläitä sinne sanoen, menkää ja tiedustelkaa tarkasti nyt lapsesta, että kun te sen löydätte, niin ilmoittakaa minulle, että minäkin tulisin sitä kumartamaan. Mä iloitsen siitä, että Itämaan miehet olivat Jumalalle kuuliaisia. Heillä oli myöskin hengen korvat ja silmät ja sydän vastaan ottaa heidän puhetta. Tietäjät ihastuivat todella suuresti siitä, kun he näkivät tämän tähden. Ja he menivät sitten huoneeseen ja näkevät sitten Marjan, he löytävät Marjan sieltä ja lapsen. Ja he lankesivat maahan ja kumarsivat häntä. Varmasti nämä ihmiset olivat ensimmäiset ihmiset, jotka kumarsivat taivaan kuningasta. Kumarsivat häntä siinä ja ylistivät häntä. Ja mua siunaamaan niin lapsen mielisesti katson raamattuun. Mulla ei muuta mahdollisuutta katsoa tämä, mitä täällä sanotaan. Kun mä en, mä en sellaisia muita historiikkeja kauheasti tutkimaan. tutkin tätä Jumalan sanaa. Ja täällä sanotaan sitten, että miten Jumala näki parhaaksi varustaa Mariaa, Joosefia ja Jeesusta. Ja. Eli nämä Itämaan tietäjät tulevat sieltä, he kumartavat ja ovat tuoneet aarteita ja antavat hänelle lahjoja, kultaa ja suitsuketta ja mirhaa. Ja tämä oli semmoinen varustus. Jumala tällä tavalla varusti, sillä tulevana päivänä tapahtui jotakin sitten. Jumala varusti. Joosefin ja Marian antoi heille kultaa, suitsuketta ja mirhamia mukaan. Mirhaa täällä sanotaan. Ja nyt Jumala kieltää unessa näitä Herodeksen, näitä Itämaan tietä ja palamasta Herodeksen tykö, ja he menevät sitten toista tietä takaisin omaan maahansa. Niin Mua siunaa, mä kiitän Jumalaa, että he olivat Jumalan puhetta ymmärtäviä miehiä. Että Jumalan puhe unessa meni heihin läpi. hei ei menneetkään kertomaan, että se on siellä, siellä, siellä. Vaan he menivät viekkaasti muu toista maata omalle maalleen tietä pitkin. Eivät menneet herodeksen kuulusteltavakseen. Ja mitä sitten tapahtuu? 12. jäi sanoa täällä Matteuksen evankeliumin toisessa luvussa näin. Ja Jumala kielsi heitä unessa palaamasta sinne. Ja myöskin Jumala ilmestyy henkensä kautta enkelin muodossa Joosefille unessa ja sanoo, nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä ja pakene Egypteen ja ole siellä. Jumala varjeli tätä pientä syntyvää alusta saakka, loppuun saakka, 33 vuoteen hän otti isältä käskyt, hän teki isän neuvojen mukaan. Tässä vaiheessa Jumala piti huolta tästä koko perhekunnasta. Älä jää tänne. Ja nyt oli varustus annettu matkalle ja he lähtivät Egyptiin. Mä, sä tiedät myöskin, että miten Herra eränä päivänä toi vapautti kansansa Israelin Egyptin orjuudesta. Ja nyt iankaikkinen kuningas viedäänkin Egyptiin turvaan. Aika merkillistä, eikö vaan? Ja täällä sanotaan näin. Ja hän nousi ja otti yöllä lapsen ja hänen äitinsä ja meni Egyptiin. Ja hän oli siellä herodeksen kuolemaan asti, että kävisi toteen, minkä Herra oli puhunut profeetan kautta. Egyptistä minä kutsuin poikani. Sinä äiti, joka olet synnyttänyt ja tiedät, minkälaista on sen pienen vastasyntyneen kanssa. Kyllä isätkin tietää, kun rinnalla katsovat sitä. Jumalan ihmet, joka syntyy sieltä äidin kohdasta. Se on kokonansa ihme. Suurin ihme oli Jeesuksen syntymä neitsestä, Maria, Mariasta neitseen, neitseen, kautta. Jumalan pyhys syntyi maailmaan. Sinä ja minä, äitinä, kun ollaan synnytetty, me tiedetään, minkälaista on, kun vavva on ja se on siinä ja se on niin ihana ja, ja se on niin pieni ja se tarvitsee kaiken meidän rakkauden ja se huolenpidon kaikki sen meidän huomion. Ja monta kertaa nuorissakin perheissä, kun vauva syntyy, niin koko perheen elämä menee muutamaksi vuodeksi ihan sekaisin, kun ei pitää nyt kaikki sen vauvan mukkaa elää. Niinhän se menee. Joku sanoo, että on mulla kyllä helppo vauva, että se nukkuu kaikki yöt. Ja toinen sanoo, että kuule maa koko yön valvoja. Ja kaksi kuukautta se on vaan itkenyt, kun se on se koliikki. Ja, mitä vielä? Vauva tarvitsee huolen ja hoidon, hoidon ja huolenpidon nyt he lähtevät sitten Jeesus lapsen kanssa liikkeelle, matkalle Egyptiin saakka. Silloin Herodes huomaa jotakin ja näkee, että tietäjät olivatkin pettäneet hänet. Ja Herodes suvuttuu tai vihastuu kovin siitä, että, että he olivat pettureita. Ja hän lähetti tappamaan kaikki poikalapset Petlehemistä tavallaan miten valtava ilo sanoma oli syntynyt maailmaan, Valtava ilo. sen ilon rinnalle tulikin raskas suru, raskas murhe ja suru. Herodes teki jotain järkyttävää. Hän määrää tappamaan kaikki poikalapset Peetlehemistä. Ja koko siitä ympäristöstä kaksi vuotiaat ja siitä alaspäin, eli nuoremmat. Me ymmärrämme, miten järkyttävää tilanne seurasi heti sitä sitä valtavaa ilosanomaa. Ja ai kaikki kaksivuotiaat, sitä nuoremmat, voika lapset silloin joutui surman osakseen. Monet äidit. Me tiedetään, miten raakkeli huuti tuskissaan ja miten moni muu äiti huusi tuskassa sitä. Lapsi otetaan, lapsi viedään pois. Mutta Jumalan sallimatta elämässä ei tapahdu mitään. Ei yhtään mitään. Jumalan sallimatta ystävä sinunkaan elämässä ei tapahdu mitään. Ei mitään. Jumala sallii meille paljon siunauksia. Hän on siunauksia Jumala. Hän mielellään omiensa siunaa. Eikö vaan? Jumalan siunauksen lähde. Mutta Jumala myöskin antaa meille ja sallii meille koettelemukset ja kiusaukset ja myöskin tämmöiset surun alhot ja vaikeudet. Ei me niitä varmaan valittaisi, jos me saataisiin valita Herra edessä, että mitä minä saan tästä tilanteesta valita itselleni. Ei. Me otettaisiin kaikkea hyvää. Me otettaisiin kaikkea sellaista helppoa. Mutta Jumala näkee, että mitä ihmisen lapsi tarvitsee kasvaakseensa Kristukseen lähemmäkseen. Ja kuitenkin kun sen vaikean alhon läpi on mennyt ja siitä selvinnyt, ymmärtää, että tuo oli minulle tarpeen. Vai onko se ollut tarpeen sinun mielestä? Oletko huomannut myöhemmin, että kiitos Jumalalle, että tämä oli minulle tarpeen? Jos me ollaan rehellisiä itsellemme ja toisillemme, niin me voidaan sanoa, että aamen. Vaikka se oli kyllä vaikeaa kestää. Se oli kyllä vaikea se tilanne tai tuo tilanne kestää. Kuvitellaan perheestä pieni lapsi kuolee. Et näinkin järkyttävän asian kautta, että hänen riistetään henki. se tuska oli varmasti kova ja se kuuluu taivaaseen isän tykö, kun nämä ihmiset huuti tuskaa ja murhetta. Mutta Jumala, joka on lohdutuksen Jumala, hän suurella lohdutuksella lohduttaa niitä, jotka on murheissaan. Uskon, että Jumalan lohdutus tulee. Näillekin perheille, jotka, jotka tuskasta huusivat. Silloin kävi toteen, mikä on puhuttu profeetta Jeremian kautta, joka sanoo, ääni kuuluu raamasta, itku ja iso parko. Raakel itkee lapsiensa eikä lohdutuksesta huoli, kun heitä ei enää ole. Mutta kun Herodes oli kuollut, niin katso, taas tapahtui jotakin. Herra enkeli ilmestyy unessa Jooseville. Jumala on päättänyt pitää kaikista liikkeistä huolen. Ja huomaa, että Joosef on altis kuulemaan hänen ääntään. Joosef on altis tekemään juuri niin kuin Jumala tahtoo, kun Jumala kehoittaa. Ja nyt taas sanotaan, nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä ja mene Israelin maahan. Sillä ne ovat kuoleet, jotka väijyvät lapsen henkeä. Voit mennä turvallisesti. Nyt ei kukaan uhkaa sinun perhettäsi. Mene turvallisesti. Ja niin hän nousi ja otti lapsen ja hänen äitinsä ja meni Israelin maahan. Mutta nyt aa, Josef kuulee, että Arkelaos hallitsee siellä Juudeaa isänsä herodeksen jälkeen, niin hän pelkäsi mennä sinne, koska hän pelkäsi, että ei pojasta varmaan polvi parane. Että mitä sitten tapahtuu? Ja niin hän sitten jäi, jäikin. Ää, ja hän saa taas Jumalalta unesta, unessa saa sanan, että, että mene kalile alueelle. Neljä kertaa. Herra näyttää neljä kertaa unessa. Herra antoi ohjeet. Älä hylkää vaimoasi. Lähde. Pysy siellä niin kauan. Ja sitten pala takaisin. Ja hän palaa, hän lähtee uskollisesti takaisin. Ja sitten vielä hän näkee, Jumala näkee meidän sydämen tilaa. Hän näkee, että Joseven sydän pelkää mennä sinne takaisin. Ainut kertainen, ihana lapsi on syntynyt perheeseen ja sitä uhataan henkeä. Sinne tultua hän asettui sitten asumaan kaupunkiin, jonka nimi on Nazaret. Täällä sanotaan, että hebrean kielestä sana neetsere, eli suomeksi vesa, voidaan ajatella tuon Nazaret-sanan sanan niin kirjaan juureen juontuakseen. Neetsere, vesa, Nazaret. Ja kävi toteen, mikä oli kirjoitettu profetian kautta, oli puhuttu profetian kautta, että hänen, häntä pitää kutsuttamaan nasaretilaiseksi. Jeesus nasaretilainen. Ei hän ollutkaan Jeesus Galilealainen, vaan hän olikin Jeesus nasaretilainen. Tässä on kaikki se alku. Ja jos sä et rakas usko tätä alkua todeksi, niin kaikki muukin vesittyy. Loppuun asti. Mutta rakas, jos sä tämän on kirjaan kirjaimeltä uskot todeksi, mitä tässä raamaton paikassa puhuin, Jumalan sanaa, niin tiedätkö, kaikki muukin sun elämässä toteutuu Jumalan sanan mukaan. Mikään sieltä ei mitään työdä, eikä vesityö. Mutta tänä päivänä epäillään, onkohan se edes neitsestä syntynyt Jeesus. Ilkeitä, inhottavia pilkkasanoja kuulee. Jeesuksen nimessä me, jotka olemme Herra omia, meidän täytyy korottaa Kristusta. Alin omaan korottaa Kristusta. Tämä on tärkeä, tämä lähtö, tämä synty on tärkeä. Sinunkin synty on tärkeä. Sä synnyt eränä päivänä lihaan, mutta sitten se syntyi joku päivä henkeä. Kiitos Jumalalle, että hengestä syntynyt. Amen. Ja jos et ole hengestä syntynyt, mä kiitän Jumalaa, että sä syntyy hengestä. Ensin pitää syntyä lihasta ja sitten vasta hengestä. Amen. Jeesus syntyi lihaan, mutta hengessä. Hän oli Jumalan valittu ja siitä saakka, kun hän syntyi. Halleluja. Sitä paikkaa ei kukaan voi Jeesuksensa koskaan pois ottaa. Se on uniikki paikka. Amen. Halleluja. Ei ole muita Jeesuksia, eikä tule syntymään, eikä ole syntyvä, eikä ole syntynyt. Ne kuullaan, että tulee Kristuksia, tulee kaikenlaista, mutta ei ole olemassa muuta kuin yksi Jeesus Kristus, Jumala.